Suomen ensimmäinen lapsistrategia julkaistiin alkuvuonna 2021. Lapsistrategialla luodaan lapsen oikeuksia kunnioittava lapsi- ja perhemyönteinen Suomi. Lapsistrategia perustuu YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen. Lapsistrategialla turvataan lapsia koskevien perus- ja ihmisoikeusvelvoitteiden toteuttaminen. No mä muistan, että niitä on eniten ehkä käsitelty yläasteella. Mä muistan, meillä oli ilmaisutaidossa tämmöinen, niin kun meidän piti tehdä videoprojekti liittyen lasten oikeuksiin, niin tää on tämmöinen, mikä mulle tulee niin päällimmäisenä mieleen. Muistan, että joskus ala-asteella oli lasten oikeus bingo, mutta sen enempää mä en muista, että niitä oltaisiin oppimisen aikana käsitelty. Lapsen oikeuksien 3. artikla muistuttaa, että kaikissa nimenomaan lapsia koskevissa julkisen tai yksityisen sosiaalihuollon, tuomioistuinten, hallintoviranomaisten tai lainsäädäntöelinten toimissa on aina ensisijaisesti otettava huomioon lapsen etu. Tämä esimerkiksi tarkoittaa, että kouluissa rehtorien ja opettajien tulee huomioida tekemissään päätöksissä lapsen etu. Jokaisen sopimuksen hyväksyneen valtion on toteutettava lapsen oikeuksien sopimuksen määräämät oikeudet. Lapsille kuuluvat kaikki tähän sopimukseen kirjatut oikeudet. YK:n lapsen oikeuksien sopimus on kansainvälinen Suomen valtiota velvoittava ihmisoikeussopimus. Sopimuksessa lapsella tarkoitetaan jokaista alle 18-vuotiaista henkilöä. Se määrittää ne alle 18-vuotiaille kuuluvat oikeudet, jotka valtioiden tulee turvata lapsille eri elämänalueilla. Lapsen oikeuksien sopimus on ollut Suomessa voimassa laintasoisena vuodesta 1991. Lapsistrategia syntyi Suomeen suuresta tarpeesta, eli meillähän on ollut voimassa YK:n lapsen oikeuksien sopimus 30 vuotta, mutta se ei edelleenkään toteudu laajasti ja täysimääräisesti Suomessa valtakunnallisesti ja kaikkien lasten kohdalla. Eli meillä oli tarve tehdä kansallinen lapsistrategia, joka on periaatteessa YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen parempaa toimeenpanoa. Lapsistrategia on paljon muutakin kuin YK:n lasten oikeuksien toteutumisen varmistamista. Strategian teemoja ovat esimerkiksi lasten oikeus tulla kuulluksi ja saada tietoa, eriarvoisuuden torjunta, lastensuojelu väkivallalta ja lasten vapaa-aika ja harrastukset. No mun mielestä tuntuu, että päällisin puolin aikuiset tietää lasten oikeuksista aika hyvin, mutta sitten mä oon huomannut esimerkiksi sosiaalisen median myötä, niin se on joltain aikuisilta ehkä jäänyt unohtumaan, että esimerkiksi pienistä lapsista tosi paljon julkaistaan sisältöä, vaikka eihän semmoinen vuoden ikäinen osaa ehkä sanoa lupaa siihen, että saako hänestä julkaista kuvia esimerkiksi somessa. No mun tulee mieleen kaikki psykologin ja kuraattorin ja terveydenhuolto ja kaikki apu, mitä voi saada, ja siitä just vaikka opiskelijakunnan hallitus, eli ihan konkreettinen keino päästä vaikuttamaan koulun asioihin ja saada äänensä kuuluviin. Suomen viranomaisten velvollisuutena on tiedottaa lapsen oikeuksien sopimuksesta ja sen sisällöstä niin lapsia kuin vanhempia. Lapsistrategiasta meidän aikuisten on hyvä tietää, kuten YK:n lapsen oikeuksien sopimusta ja ylipäätään lasten oikeuksista. Lasten oikeudet, sekä perus- että ihmisoikeudet, on yhtä velvoittavia kuin aikuisten, ja sen lisäksi lapsilla on omia oikeuksia. Ja jotta me voidaan niitä tietysti itse omassa työssämme ja arjessamme käyttää, niin meidän täytyy tuntea ja osata ne. Valtion on kunnioitettava vanhempien tai muiden lapsen huoltajien vastuuta, oikeuksia ja velvollisuuksia lapsen kasvatuksessa. Lapsistrategia on tärkeä lapsille nimenomaan siitä syystä, että lapset saavat itse tietoa lapsen oikeuksista, koska lapsilla on nimenomainen oikeus tietoon ja se liittyy myös lasten osallisuuteen. Silloin kun lapsilla on tietoa, niin he voi myös esittää oman näkemyksensä ja se voidaan ottaa huomioon. Lapsistrategia kysyi lapsilta ja nuorilta syksyllä 2020, mihin lapsen oikeuksiin aikuisten tulisi kiinnittää enemmän huomiota. Lapset ja nuoret vastasivat, että aikuisten tulisi kiinnittää enemmän huomiota lapsen mielipiteen huomioimiseen ja kuunnella lapsia.
Kyselyn mukaan hieman yli puolet lapsista ja nuorista kokee, että lapsen oikeudet toteutuvat koulussa hyvin. Noin 1/3 koki, että ne voisivat toteutua paremmin. Lapset ja nuoret haluavat vaikuttaa monipuolisesti elämäänsä. Aikuisilla on iso vastuu tämän mahdollistamisessa. No, tällä hetkellä Suomessa lapset ja nuoret voi keskimääräisesti hyvin, mutta se ei riitä, vaan me nimenomaan tällä lapsistrategialla luodaan yhteiskuntaa, joka on kaikkien lasten Suomi. Meidän pitää päästä siihen tavoitteeseen, että jokaisella lapsella heidän oikeutensa toteutuu heidän omassa arjessaan ja elämässään. Mä muistan varsinkin yläasteella niin oli tällaisia esimerkiksi kokouksia, missä oli muiden koulujen opettajia tai rehtoreita, niin yleensä sinne on aina pyritty kutsumaan lisäksi opiskelijoita, että saataisiin heidänkin mielipide eikä vaan sitä opettajan näkökulmaa.